Moikka moi! Täällä on Hilla tänään teille pitämässä kasvojoogaa. Tänään haetaan vähän hehkua kasvoihin, niin että päästään loistamaan ton aurinkon kanssa, joka tuolla jo pilkistelee ja ihanasti ruvennut jo lämmittämään. Hyvä, sieltä hae hyvä istuma-asento tai sitten toki voit myös seisoa. Lähde pyörittelemään sun hartioita, näin saadaan vähän veri liikkeelle ja sieltä tuntemuksia jo sinne ylävartaloon. Pyörittele molempiin suuntiin. Ja lopuksi pyöräytetään aina taaksepäin, niin sieltä hartiat löytää sitten sen oikean luonnollisen kohdan. Hyvä. Sitten onkin meille kielen paikka. Ja se on yksi kasvojoogan tärkeimmistä asioista, koska kieli on meidän henkari. Kieli on tarkoitus olla kitalaissa kiinni. Toki silloin kun me puhutaan, syödään, lauletaan, mutta muuten se lepoasento on kitalaissa. Kielen kärki. Se tulee sinne ylähampaiden taakse niin, että se ei osu kuitenkaan niihin. Ja sieltä se liimautuu. Voit vaikka tielasta, niin tunnet kuinka se sieltä lähtee sinne kitalakeen. Voit myös naksutella. Huomaat, että sinne se liimautuu ja siellä ylhäällä kun se on, niin sinne muodostuu sellaiset luolat sinne kielen alle. Hyvä. Siellä pidä kieli koko ajan siellä kitalaissa kiinni. Se auttaa myös siihen, että sieltä leuan alta aktivoituu. Meille tulee sinne kaunis leukalinja. Sitten me lähdetään vähän tarkistelemaan meidän ryhtiä. Anna sun rangan oikein pidentyä. Onko tölkkipurkit siellä päällekkäin, nikamat. Ja siellä niska, kaula jatkaa samaa pitkää linjaa. Ja pää kruununa vielä. Tarkistetaan vielä meidän pään asento. Voit tuoda muutaman sormen siihen sun leualle. Ihan kevyesti vaan. Ja lähde työntämään sun päätä takaraivoa taaksepäin. Sieltä sitten rentoutat. Huomaat, että siihen jääkin pieni rako. Eli takaraivoa taaksepäin, ei niinkään tuolta lähdetä leukaa rytistelemään, vaan takaraivo taaksepäin, niska pitkänä ja sitten aina rentoutat. Sinne todellakin jää aika iso rako. Ota vielä muutaman kerran sisähengityksellä taaksepäin ja sitten voit vapauttaa. Ja vielä taaksepäin ja vapautat. Ja tää on nyt se sun pään oikea asento. Eli aika kaukana se useasti on siitä oikeasta asennosta. Annetaan vielä vähän meidän kaulalle venytystä. Voit tuoda sun leuan sinne olan päälle. Ja ajattele, että joku tuuppaa sua täältä ohimolta vähän tonne taaksepäin. Näin sulla siellä kaula venyy. Hengitellään rauhassa nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Ja hitaasti rauhassa tuo pää siihen keskelle. Samalla lailla leuka sinne toisen olan päälle ja sitten sinne takaviistoon. Niska kuitenkin pitkänä. Kaula saa sieltä venyä. Hengittele vielä muutama kerta täällä. Ja sitten vapautetaan. Tunnet yhä edelleen rangan pitkänä, pään paikoillaan, kieli kitalaissa. Ja nyt on kaulakin ihanasti saanut avausta. Lähdetään vähän sieltä puristelemaan meidän korvia. Nipistelet sun etusormella, peukalolla siellä korvan lehtiä muutamia kertoja alaspäin. Sitten sieltä keskeltä taaksepäin. Nipistelet ja vielä sieltä ylhäältä ylöspäin.
Varoit, jos sulla on korviksia, tai sitten aina voit ottaa korvikset tietenkin pois. Muutama kierros. Nipistellään, saadaan sieltä vähän veri liikkeelle. Alas, taakse ja ylös. Sitten voit lähteä naputtelemaan sun kasvoja. Sormenpäillä vähän niin kuin naputtelisit näppäimistöön. Sieltä ympäriinsä käyt kasvoja läpi. Näin saadaan myös lisättyä verenkiertoa kasvoille. Vähän hehkua ja väriä sinne. Hyvä. Sitten voit vielä sivellä sun otsaa. Otsa on hyvin ylityöllistetty lihas ja sitä on hyvä rentoutella, vapauttaa, antaa sen vaan rauhassa lepäillä. Ja jätetään sitten toinen käsi sinne otsan päälle kevyesti. Ja lähde avaamaan sun silmiä oikein isosti. Ei kuitenkaan niin, että tunnet liian isoa painetta, että silmät pullahtaa sieltä, vaan silmän kehälihakset aktivoituu. Voit välillä aina vähän räpytellä silmiä ja antaa vaikka ihan vaan levätä. Ja sitten taas uudestaan. Ja vältät sitä otsan aktivoimista, kulmakarvojen nousua. Siihen auttaa tosiaan tämä käsi. Otetaan vielä kerran. Sieltä etenkin ylhäältä tunnet ehkä semmoisen aktivoinnin. Ja sitten voit vapauttaa. Vähän alaluomille vielä. Lähdet siristelemään sun silmiä niin, että vain alaluomi nousee ylöspäin. Se on useasti aika pieni. Pieni se liike, mutta tunnet sielläkin semmoisen paineen tai semmoisen pienen puristuksen. Myös täällä voit välillä vähän rentouttaa, vapauttaa. Ja sitten uudestaan siristelet, aktivoit sun alaluomet. Alaluomet on monesti vähän turvonneet ja siellä voi olla tummat silmäaluset, niin tää auttaa niihin. Ota vielä kerran. Sitten sieltä vapautetaan silmistä kaikki aktivaatio ja silotellaan meidän nenänpieliä. Nenänpielet on myös sellaiset, jotka vähän turhan paljon on työssä, joten annetaan niiden nyt sieltä levätä. Ja lopuksi voit sormenpaet jättää sinne sieränten viereen pehmeästi. Painaa sieltä ja lähdetään nostamaan suupieliä ylöspäin. Kohti ohimoita. Hyvä. Eli hymy ei tule tänne sivulle, vaan ylöspäin. Sieltä isot poskipäälihakset aktivoituu. Ja nämä pyritään pitää täältä rentona. Jos se ei oikein tahdo sieltä lähteä, voit kokeilla niin, että hengität nenän kautta sisään. Ja suun kautta suhisten ulos. Se voi olla joskus vähän teennäinen se hymy, koska sieltä vaan aktivoituu ne isot poskipäälihakset, mutta se on tarkoituskin nimenomaan keskittyä siihen, niihin lihaksiin. Ja voit joko pitää ne siellä tai sitten pumppailla edestakaisin. Pääasiat löydät oikeat lihakset. Hyvä, sitten annat vaan rentoutua. Mutta nyt kun olet saanut sen katseen avautumaan, suupielet ylöspäin, eli hymy ja hehku on sinne
vallannut sun kasvot, niin lähdetään vallottamaan maailmaa auringon kanssa. Ihanaa kevättä sulle. Moi moi!